No niin. Maanantaina kokeessa kappaleet 1-6. Termit teillä on. Aiheena tulee olemaan siis se, että mitkä tekijät johti ensimmäiseen maailmansodan syttymiseen. Me aloitettiin tästä, me lopetetaan tähän. Mä vedän tän yhteen. Ensinnäkin termi. Ensimmäinen maailmansota on väärä termi. Se on jälkiviisaan termi. Aikalaiset kutsu tätä sotaa suureksi sodaksi. Great War. Not so great. Great tarkoitti siis suurta. Massiivista. No, me ajatellaan tätä sotaa, joka sodittiin siis 1914-1918. 4 vuotta. Mikä teki siitä poikkeuksellisen? Niin se määrä maita, jotka siihen osallistui. Se oli suuri sota, koska siihen osallistui niin monta maata. Sotaa käytiin kaikilla mantereilla. Se oli valtavan tuhoisa. Se muutti maailmanpolitiikkaa radikaalisti. Se muutti maailmanpolitiikkaa niin valtavasti, että katsotaan nykyaika. Alkoi vuonna 1914. Nykyaika alkoi siitä hetkestä, koska sen sodan jälkeen ihmiset ymmärsi monia asioita, mutta sen, että millä tavalla voidaan ikään kuin se sodan luonne muuttui, koska nyt ei enää ollut sotia, jos armeija käy armeijaa vastaan. Sen aseteknologisen kehityksen ansiosta. Nyt iskut pystyttiin kohdistamaan kaukaa kuolemaa näkemättä siviilikohteisiin, eli kaupunkeihin. Tykkitulta, mitä mä nyt sanon, ainakin 20-30 kilometrin päähän. Eli kun päästiin tarpeeksi lähelle, muutamien 10 kilometriä päähän asutustaajamista, avattiin tykkituli ja alettiin pommittaa kaupunkeja. Lentokoneita ei vielä käytetty, koska niiden kantama ei riittänyt. Lentokone kykeni kuljettaa yhden henkilön sodan alussa. Ja tämä tarkoitti sitä, että kun se lentokone lähti lentoon, siellä se yksi solttu, ja se piti tehdä itse kaikki. Eli myös sitten se, että kun tuli vihollinen lentokone tuli vastaan, niin niillä oli käsiase. Ne ampui toisiaan, siis yhdellä kädellä ohjasi, toisella kädellä koitti ampua toisessa alas. Eihän se tullut mitään. No sitten keksittiin innovaatio. Pistettiin lentokoneen konepelin päälle kivääri. Mikä ongelma oli? Mikä ongelma siinä oli? Ne oli propellikoneita. Propelli oli edessä. Sen takana oli kivääri. Kun paino liipasinta, suurin todennäköisyys aiheuttaa vahinkoa oli se, että osuu itse propelliin. Se hajoaa ja se ammut itse alas. No mitä tapahtui? Ei paljon kiväärin liipasinta painettu. Kunnes britit keksi innovaatio tahdistin, mikä tarkoitti sitä, että se luoti meni lapojen välistä. No kuinka tehokas ase se oli? No ei mikään. Lentokoneiden idea oli se, että ne lähinnä katsoivat, miten vihollinen on sijoittunut. Palas takaisin kertoi näin. Ja sitten armeijan liikkeitä pystyttiin kohdentamaan tehokkaan. Panssarivaunu oli lähinnä metallinen suoja, jonka takana se armeija jalkaväki pystyi liikkumaan. Niin että se otti ikään kuin se iskuin luodit vastaan se tankki. Tankin piippu ei liikkunut mihinkään. Eli jos halusi ampua 10 astetta vasempaan, se joutui kääntämään se koko helvetin rakkinen siihen suuntaan. Tämmöisiä nämä oli ne aseet. Mutta sen 4 vuoden aikana aseteknologiassa edistyttiin, kehityttiin. Ensimmäisen maailmansodan voi tiivistää siihen, että se oli sotaa, jossa käytettiin modernia aseistusta, mutta vanhoja taktiikoita. Ei osattu käyttää niitä aseita. Ei osattu käyttää. Ja tämä johti siihen, että ensimmäistä maailmansotaa kuvaa lause länsirintamalta ei mitään uutta. Mikä tarkoitti sitä, että rintama ei liiku.
No miksi rintama ei liiku? No sen takia, koska ei pystytä murtaa viholliseen rintamaan. Miksi ei pystytä? No koska siellä oli se fucking Maxim konekivääri. Jos lähdettiin avohyökkäykseen juoksuhaudasta kohti vihollisen juoksuhautaa, konekiväärin pesäkessä alkoi tulitus. Tak, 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 tak. Miehiä kaatui kuin viljaa. Tätä se tarkoitti. Ja nyt yksi juttu. Tässä vasta hyppäys 20 vuotta myöhempään. Ensimmäisessä maailmansodassa oli yksi itävaltalainen kiväärinmies, tarkka ampuja, joka tehtävä oli partioida tätä no man's landia, joka oli juoksuhautojen välissä. Hän pisti merkille tämän ongelman ja mietti mielessä, miten tämä ratkaistaan. Ja kehitti semmoisen termin kuin blitzkrieg, salamasota. Kuka tämä mies oli? No se on se kainalatuulettelija, eli kuka? Hitler. Toisen maailmansodan aikana Saksan armeija oli kaikkien aikojen mobiilein, koska Hitler ymmärsi tämän, miten se rintama murretaan, miten siihen saadaan lovi, että päästään linjasta läpi. Se oli salamasota. Palataan ekaan maailmansotaan. Keskittykääs nyt tähän. Miksi siis tähän sotaan, tähän kauheaseen juttuun oikein sitten ajauduttiin? Koska kuviteltiin, että tämän sodan kautta saadaan ratkaistua niitä ongelmia, joita valtioiden välillä oli ollut. Tuossa oli termilistassa termi sota. Se on ulkopolitiikan väline. Ei ole niin, että ulkopolitiikka on alisteinen sodalle. Ei niin päin, vaan toisinpäin. On ensin ulkopolitiikka suhteet muihin maihin. Ja kun niissä tulee ylipääsemättömältä tuntuvia ongelmia, niin näitä ongelmia ratkaistaan julistamalla sota toista valtioa vastaan. Tämä selittää sen osittain, miksi Venäjä on hyökännyt Ukrainaan. Venäjällä on ollut valtapyyteitä Ukrainaan liittyen, joita se kuvittelee ratkaisevansa näin, että se vallottaa Ukraina. Kun eka maailmansota oli syttymässä, niin nämä poliittiset valtioiden johtajat miettivät, että tämän sodan avulla, että nyt meidän on pakko käydä tämä sota, jotta me voidaan ikään kuin päästä johonkin ratkaisuasiasta. Ne ei ole ymmärtäneet sitä, miten voimakkaasti valtiot oli muuttuneet. Ne ei ymmärtäneet sitä. Valtiot oli täysin toisenlaisia kuin Napoleonin aikana 1800-luvun alussa. Nämä oli modernia teollisuusvaltioita, jotka kykeni tuottaa parempia aseita, mutta ennen kaikkea enemmän niitä. Niiden kyky, tämän teollistumisen kautta niiden kyky käydä sotia oli tyystin toinen. Tämä selittää sen sodan pitkittymisen. Tämä selittää sen sodan tuhoisuuden. Se oli totaalista sotaa. Sitten tänne tauluun. Lähdetään pähkäilemään tätä, miksi se sota lähti käyntiin. Huomakkaa tämä pitkä kehityskulku. Mä nostin tuonne sen vuoden 1871. Mä voisin mennä vielä taemmas. Mä voisin mennä sinne 1814-15 vuoteen Wienin kongressiin, jossa luodaan tämä tasapainoperiaate, tämä status quo, mikä oli myös termilistassa. Eli oltiin luotu tasapainoperiaate, status quo, joka ajatusidea oli se, että ei tuu sotia, kun nämä tietyt tyypit, suvut pysyy vallassa. Sitten tämän 100 vuoden aikana, 1814-1914, niin nämä valtiot oli muuttuneet. Vaikka ne oli edelleen sodan aattona 14, ne oli, huomatkaa, kuningaskuntia, keisarikuntia ja muuta, niin ne oli tyysti toisin. Mutta se, että ne ei ollut tämmöisiä demokraattisia järjestelmiä, monikaan niistä, niin tarkoitti sitä, että näiden johtajien ei tarvinnut kysyä keltään. Ne saattoi päättää, että nyt lähdetään muuten sotaan. Muun muassa Saksa oli tämmöinen maa, se oli keisarikunta. Kansalla ei ollut mahdollisuutta määrätä, että ryhtyykö Saksa sotaan vai ei. Wilhelm ensimmäinen oli se, joka sen määräsi. Wilhelm ensimmäinen vai Wilhelm toinen.
Hän päätti lähteä sotaan. Jos kansalta olisi kysytty, niin kansa ei olisi halunnut lähteä. USA oli demokratia. Kun me mietitään, että miksi USA tuli sotaan vuonna 1917, niin sen takia, koska kansa oli siihen asti sotaa vastaan. Ja USA oli mahdollisuus joko päättää olla menemättä tai päättää mennä, koska se oli tuon kauhea Atlantin toisella puolella. Sota ei suoraan koskenut USAta, mutta USAssa alettiin ajattelemaan, ennen kaikkea Wilson ajatteli, että me ei voida antaa Saksan ja keskusvaltojen voittaa. Koska sitten se olisi tarkoittanut, että USA olisi menettänyt asemaansa kansainvälisessä politiikassa. Ja huomakkaa, tämä on totta tänä päivänä. Jos Trumpista tulee presidentti, niin siellä tulee valolle tämä isolaatiopolitiikka, joka on sukua tälle Monroe-opille, mikä tarkoittaa sitä, että Eurooppa saa pyyhkiä ja pestä omat pyykkinsä. Nämä on niitä doktriinien termit, jotka on edelleenkin hyvin olennaisia, eli relevantteja. Eli valtioiden välisiä suhteita kuvaavia tämmöisiä oppeja, doktriineja. No, nyt nopeasti nämä viimeiset. Mitä mä nyt? Saksa-Ranskan kiistat, nämä on käyty moneen kertaan. Versailles. Nämä oli naapurivaltioita. Kun me katsotaan sodan tapahtumia, kaikkein suurin uhka tulee rajan toiselta puolelta. Nämä oli eurooppalaisia suurvaltoja, Saksa ja Ranska. Jos niiden välillä on riitaa, niin sitten tapahtuu tämmöisiä juttuja. Saksa ja Ranskan kiista. Siirtomaakilpailu kiristi valtioiden välillä. Siirtomaakilpailu, jota käytiin muun muassa Afrikassa. Britit pyrki pohjois-etelä-valtioiden ketju luomaan Afrikkaa. Ranska, itä-länsi. Jossain vaiheessa intressit risteet. Nämähän oli liittolaisvaltio. Britit ja Ranska. Saksa sotkeutui kanssa Afrikan siirtomaapolitiikkaan. Se halusi kanssa omansa. Nationalismi, kansallisuustunne, joka lähtee liikkeelle sitä, että meidät määritellään suhteessa johonkin muuhun, ja usein se muu on vihollinen, se on paha. Nationalismi on vaarallinen ase tämmöisenä aikana, kun sodan tuulet alkaa puhaltaa horisontissa, koska se saa aikaan vihaa ja tämmöistä ikään kuin toiseutta. Varustelukierre tarkoittaa, että kun sodan uhka alkoi näkymään, niin alettiin varustautua, alettiin hankkia aseita, alettiin tekemään niitä, alettiin kehittää niitä. Sota ei osattu pelätä, koska ei ymmärretty, että minkälaista se moderni sodankäynti on. Johtajien ratkaisuja mä kävin, eli se on jonkun päätös lähteä sotaan tai olla lähtemättä. Ne päätti lähteä, koska ne ajattelivat, että sodan kautta on voitettavissa jotain. Huomakkaa viimeinen asia. Mitä mä käyn? Sarajevon laukauksen. Mikä sen merkitys on? Se oli se viimeinen triggeri. Triggeri on laukaisin. Luodaan ikään kuin pommi. Sitten siinä pitää olla joku, ikään kuin, joka laukaisee sen pommin. No, vaikka sitten sytytyslanka. Voidaan ajatella, että Sarajevon laukaukset oli sytytyslanka. Tai toisaalta Sarajevon laukauksien voidaan ajatella olevan se tulen kipinä, joka sytyttää tämän sytytyslangan, joka räjäyttää sen panoksen. Sarajevon laukaukset. Miettikää nyt tätä. Se oli siis Itävalta-Unkarin kruunun prinssi, ei Saksan keisari, joka ammuttiin. Mutta riittävän korkea tyyppi, riittävän ikään kuin merkittävä tyyppi, jotta tätä tapahtumaa voitiin käyttää syynä aloittaa sota. Eli tästä lähti käyntiin tämmöinen lumipalloefekti, johon tapahtui ikään kuin tämmöinen ikään kuin kemiallinen reaktio. Ja lopulta oltiin sodassa, jossa sotiin ympärysvallat keskusvallat. No, miten siinä kävi? Ympärysvallat voitti. Jos me ajatellaan tätä ympärysvaltojen ikään kuin geopoliittista sijaintia ympärillä,
vähän niin kuin piirittävät keskusvaltoja, niin voidaan jo ajatella sitä, että lähtökohtaisesti keskusvalloilla ei ollut tähän sotaan liittyen kauhean hyviä mahdollisuuksia voittaa. USA:n tuki alkoi pumppaan tavaraa sodan alusta lähtien ympärysvalloille. Ja kun se tuli mukaan, se oli sen sodan ratkaiseva käänne. Kokeeseen tulee myös kappaleet 5 ja 6, lukekaa ne omin päin. Kiitos näkemiin. Maanantaina olkaa ajoissa.